ei voi kuin vieläkin tässä ihmetellä vaan tätä toimintaa, että tiettyjen ihmisten toimintaa, että iloitaan toisten ihmisten, toisilla ihmisillä menee niinku tapahtuu jotakin asioita elämässään. Niinku ylipäätänsä tää kiusan tekeminen ja se, että joku menettää tulotyöt ja asunnot ja talot ja kaikki elinkeinot tuhotaan. Vain se, että sä puhut. Vai miettikää minkälainen voima on puheella. Miettikää minkälainen voima on tällä, mitä mä puhun täällä. Näin monet ihmiset on perässä lahtarikaartin tyyliin. Ja sit siihen vielä päälle niinku tää toiminta, tää tulee niinku valtion taholta, eduskunnasta, viranomaisilta, Big Pharma, kaikki tällaiset, joka paikasta, Googlet, kaikki nää, kaikkialta tulee niinku tätä, että tehdään mahdollisimman vaikeaksi ihmisen eläminen täällä, että jos et sä ole tiettyä mieltä asioista, niin miettikääpä tätä, minkälainen voima tällä puheella on. Miettikää. Aina silloin, kun joku on perässä jahtaamassa, hiljentämässä, haukkumassa ja tekemässä kaiken näköistä tämmöistä elinkeinoa viittaavaa häiriköintiä. Yritetään tuhota toisen ihmisen elämä keinolla millä hyvänsä, niin silloin ollaan aina asian ytimessä. Silloin puhutaan aina vakavia asioita ja ennen kaikkea se, Miettikää näitä ihmisiä, jotka tätä tekevät, jotka toimivat niinku hyödyllisenä idioottina tälle satanisti pedofiili eliitille. Miettikää. Mä äsken tuossa sanoin aikaisemmin, jos se tuli tähän näin, niin miettikää oikeastaan näitä asioita. Joo, se on hörhö, se on hullu. Miettikää, että mitä rahaa tästä ei saa. Mitä tästä ei saa. Täällähän on paljon suomalaisia fiksuja Espanjaa muuttanut karkuun, koska Suomessa on niin vitun yksinkertaisesti ahdistavaa olla. Se ilmapiiri on niin ahdistava. Nämä ihmiset, kun kuvettelee saavansa jonkun palkinnon tästä, niin se palkinto tulee olemaan, se tulee olemaan kuule sellainen. Kuulkaa, se tulee olemaan sellainen palkinto, että te on eläessä saanut sellaista palkintoa, mitä te kuvittelette tästä saavanne. Se on jotain aivan muuta. Se on jotain aivan muuta. Ja muistelkaapa sitten, kun se hetki tulee, kun te tajuatte, että mitä te olette tehneet. Niin muistelkaapa vaikka näitä meikäläisen videoita sitten, mitä mä tässäkin nyt sanon. Muistelkaapa sitten sitä, kun lapset kysyy, että mitä sä isä teit silloin, kun Suomea vedettiin viemäristä alas joka sektorilla ja pääministeriä myöten suoritettiin kansanmurhaa ja poljettiin ihmisoikeuksia ja mistä Nürnbergin säännöksistä tai yhtään ylipäätänsä mistään mitään, niin kuin, että kaikki politiikka, mikä tehdään, niin mitään ei tehdä ihmisen hyväksi, vaan päinvastoin. Kaikki. Viimeisempänä tämä nyt ja taitaa sitten Suomi sota. Tai ainakin vitulliseen ahdinkoon, jos ei se sota tuu. Se on ihan varmaa, että se talousahdinko on väistämätön. Tää olisi kyllä, kun mähän on puhunut tästä pitkään jo monta kertaa. Tästä on jo useampi vuosi, kun mä puhun ekan kerran, että tällainen skenaario on erittäin mielenkiintoinen ja hauska oikein tässä kohtaa, että nyt tuo Itämeri ja tuo niin Suomenlahti lyötäis säppiin. Kun Suomeenhan tulee käytännössä suurin osa tulee laivalla, niin miettikääpä siihen, että kun nyt on väläytelty Latvia, kun se oli, kuka väläytti, että pitäisi sulkea tuo laivan liikenne kokonaan tuosta, että venäläisiin se päästään. Luuletteko te, että venäläiset päästään senkin enää ketään? Sitten alkaa sota, jos ei Pietari ja Koivisto satamaan mihin muualle menee, sitten ei pääse laivoja. Niin se, että Suomeen tulee sitten sen jälkeen ainoastaan jostakin niinku tornion kautta tai jostakin tulee sitten enää niinku tavara, jos ei lentoliikenne tietenkin toimi tai ei toimi. Mutta laivalla tulee kuitenkin paljon tavaraa. Että Suomi on niinku pussin perällä. Ihan siis siellä viimeisimmässä peränurkassa imee peukaloa siellä. Lahtarikaartialaiset imee siellä peukaloa, kun ei mistään muualta tuu enää mitään. Jotain jämiä tulee tornion kautta ehkä tälle.
karrikoidusta. No, voi, en mä tiedä, voi tämä vaikka tapahtuukin. Mut niinku, se olisi ihan oikein. Se olisi ihan, siis ihan oikein. Siis kaikki tämmönen niinku... Tämmönen niinku, mikä niinku tuo tuskaa. Tuskaa ja niinku surua niinku näille ihmisille, jotka tämä antaa tapahtua. En mä halua kenellekään hyville ihmisille, ketkä ymmärtää näitä. Mä en halua heille. Mä toivoisin, mä niinku... Fennomaa niin sanotusti olisi jossakin, mihin voisi pelastaa kaikki, jotka sanoo, että hei, jos et sä kannata tätä tiettyä porukkaa, joka täällä nyt tota raiskaa tulevia sukupolvia, ja ennen kaikkea nytkin on alkanut tää Suomen luonnonvarojen raiskaaminen ja luonnon raiskaaminen, mistä ihmiset hirveästi tykkäävät, perussuomalaiset etenkin, niin mä kyllä perustaisin semmosen paikan niinku, ja kaikki olisi tervetulleita. Kaikki kyllä perattais tietenkin hyvin tarkkaan, että sinne ei pääse ketään hajottajia. Tulevaisuuden uljaissa uudessa maailmassa, jos sellainen joskus tulee tämmönen positiivinen puoli, niinku, ettei se ole tää tyrannia, niinku, mitä Eldas Huxley on kirjoittanut, niin eihän sellaisessa maailmassa mitään tällaisia. Nämä hiljennetään kaikki ja poistetaan, jos ei sielunhoito auta, Sampo Lämsä ei pysty rummuttamalla ja valohoidolla parantamaan näitä henkilöitä, niin nämä poistetaan vankimielisairaalaan tai sitten tota, jos he eivät kykene käyttäytymään, niin ehkä se on sitten se kuoleman tuomio on ehkä näille sitten se ainoa ratkaisu. Mä en tietenkään tätä päätä, enkä mä tietenkään kannata mitään kuoleman tuomio, mutta siis eihän tällaisia niinku näitähän ei voisi vapaalle jalalle päästää missään, eikä varsinkaan internetin jauhamaan sitä paskaa, levittämään sitä disinformaatioa ja kaiken näköistä muuta. Tää on se juttu. Tää on nimenomaan se juttu. Mut joo, ei siitä sen enempää. Että tota... Mutta joo, tossa ihan sattumalta katoin YouTubessa, niin oli tossa seinällä, katoin, että se oli Petri Hourulalla, oli siellä live ja oli ihan hyvää tota muuta. Mä hetken aikaa siinä kuuntelin, niin oli ihan fiksuja puheita. Siinä oli joku tämmönen kaveri kuin Hakke. Mä oon joskus hänet nähnyt aikaisemmin, että siinä oli hänelläkin ihan tota viisaita sanoja muun muassa tästä Kokkolan nekrofiilistä muun muassa, että kuinka niinku, mä en muista nyt ihan tarkalleen sanoja, mutta tälleen nyt niinku, että kuinka niinku säällittävä ja surullista tommonen perkaaminen on niinku tälleen sanottuna. En muista tarkalleen sanoja, varmaan löytyy sieltä Petrin livestä, jos joku haluaa tarkistaa, niin sillä nyt ei ole mitään merkistä, koska kaikki ihan yhtään järkevät tietää niinku, että mikä tämä kaveri on ja koko se jengi. Niin kaikki, jotka siellä hännystelevät kanavalla, muun muassa SG ja kumppanit, niin tota, Näin se menee. Niin siinä oli just tosta aamuisesta ensiesityksestä, oli ne puhuvat siinä, että Petrikin huomasi sen, että oli erittäin mukava ja rauhallinen ja hyvän tuulinen tämä minun aamuinen ensiesitys, V-logini, niin se sanoi, että Tontsa vaan pamahti siihen niinku ryssittelemään ja mitä muuta. Se sit siinä oli kolme kommenttia ja ainakin kaksi oli ainakin Tontsa, mä poistin siitä. Se kolmas oli muistaakseni joku muu, mutta se oli kans jotain tämmöstä ei-aiheeseen liittyvää, niinku, että siinä oli ihan niinku hyvä, että ihmiset ymmärtää nää ja ketä muita siinä oli siinä chatissa sitten näin. Terveisiä vaan Petri Hourulalle sinne Suomen Lappiin, Kemiinkö sen, Keminmaallako sen oli vai Kemissä, ja sitten oli oli toi Maketoosa näky siellä ja sitten oli Arikorvakin taisi näkyy Arikorva ja oli siellä näitä nyt ketä nyt tiedän niinku ketä kenen kanssa olen keskustellut ja näin poispäin, niin ainakin näille kolmelle herrasmiehelle lämpöiset terveiset täältä plus 20 asteisesta Espanjasta. Näin, kello on puoli kymmenen, aivan liikaa, ei anteeksi, 20:10. Mut joo, ei tässä sen enempää, niin lähdetään reenaamaan ja... Niin tota... En oo vetänyt, mitä mä oon tänään vetänyt? 120 grammaa... Yhden banaanin ja 120 grammaa tota... Topfueli. Mitä muuta en oo tänään syönyt, näillä mennään.
Ok, no niin, tuli sen verran pimeetä, että pitää laittaa pikkasen, että nähdään jotain. Niin tota, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmin tältä erää. Kiitos ja näkemiin. Huhhuh, kuuntelin tossa tota 2-3 meni ja tota, tuli joku YouTube suositteli tossa noin, tota oli tää mistä aikaisemminkin puhuin tosta, tää Immu. Immu oli siinä tota, ilmeisesti YouTube varmaan kuunnellut, kun mä oon tehnyt videoon, niin tota niin, mä oon auttamikin MPC, huhhuh. Nyt varmaan, nyt tää niinku palasi, jos kun niinku loksatellaan paikalla, niin minkä takia eräs ovikiila niin tota on noin kovassa psykoosissa, jos mun käsittääkseni hän on niinku vähän jopa ollut tämmönen Immu-fani, ja tää Immuhan on ihan psykoosissa, nämä Venäjä jutut ja ylipäätänsäkin siis tämä no missä nämä kaikki ihmiset ovat tässä elävät tässä valheessa. Kuuntelin tota haastattelua, niin tota ja tällaisia henkilöt nyt sitten on tuolla tota ryssyttelee ja kaiken näköistä muuta. Ja sitten hän on näitä ihmisiä, jotka ottaa sitten ilmeisesti jopa mallia tästä. Aika mä en ole tiennytkään, että se on niinku noin kovaa toi portsareiden huumeiden myynti ja kaiken näköinen mitä tahansa nuuskan myynti tai mitä tahansa niinku ravintolan ovella. mä en tiennytkään, että se on jopa noinkin kovaa tota se myynti. Ja tossahan se puhuu, että helvetin enkelit on ottanut osan tota noista portsari niinku jotenkin jonkun portsarifirman taakse asettunut tai jotain niinku ottanut hallintaan, jotain tämmöistä selitti tuossa, mutta tää oli kyllä tää presidenttiehdokkaat Aaltola, kova Aaltola-fani, että tota, tää on erittäin vaarallista tällainen nyt tällaisessa asemassa oleva henkilö, jota nuorisotkin fanittaa ja muuta, ja hän päästää tällaisia suustaan niinku, että tää on tosi huolestuttavaa, ja kun alkaa miettimään, että meillä on tää yksi katiskan koho kanssa, mikä fanittaa myös tätä, ja yhtä psykoosissa nämä kaikki ovat, niin tota, tämä on huolestuttavaa, niin kuin, että miten tämä on saatu näihin niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin mulla oli mitään käsitystä tästä, että mitä tämä Immu selittää. Mä en edes tiennyt, että se on käynyt edes tuolla jossain haastattelussa. Mä onkin venetäisi jossain vaiheessa sanoa, että se oli käynyt jossain haastattelussa, kun se sitä Heikelää veti kölinali, niin kuin Heikeläkin on mun mielestä, niin kuin siis, se on ihan pyrkyri. Se on ihan niinku joku MPC, super MPC tai jotain. Mä en tiedä mitä se on. Se on niinku välillä se puhuu ihan fiksu ja sit se on kuitenkin niinku se on pyrkyri. Ei se voi olla niinku, mä en oikein niinku saa päähän niinku. Täällä on niin paljon ihmisiä, jotka tietää kuitenkin nämä hommat, mutta ne vaan niinku luovii siitä, käyttää ihmisiä hyväkseen ja menee sieltä täältä ja rahan perässä juoksee ja julkisuuden tai jotain muuta. Niin, tuossa oli, että Pekka Haavisto oli jopa hyvä presidenttiehdokas, mutta niin kuin Mika Aaltolaa ja Niinistöfani, kova Niinistöfani ja kaiken näköistä tota Venäjän haukkumista ja muuta. Ai jumalauta, ei jumalauta siis ei voi niinku. Se on niinku, se on taustoja, ikää katsomatta, ei ole mitään väliä niinku sun asemastasi. Oot sä rikollinen, oot sä poliisi, oot sä kansanedustaja. No mitä, iältä ei ole mitään niinku merkitystä. Tuolla on tosi nuoriakin, niinku, mitkä ymmärtää nämä asiat, jopa alle 6-vuotiaat ymmärtää enemmän kuin esimerkiksi joku katiskan koho. Niin, tota, niin tässä se niinku näkee, että ei ole mitään väliä, niinku, että onko se joku ammattirikollinen, joku tota, entinen linnakunti tai joku muu tämmöinen. Se hypnoosi on noin syvällä, niin se on noin syvällä. Mutta tämä on niinku, mitä enemmän niinku YouTubessa on näitä, tätä niinku, että se on just tätä. No tämähän on eliitille erittäin, siis tämä Immukin, niin tämähän on eliitille ja tälle sodanlietsonnalle, niin tämähän on erittäin täydellinen tämmöinen niinku, mitä mä sanoisin, siis henkilö, mitä ihmiset seuraa ylipäätänsä, siis tämä on erittäin niinku, hyvä heille,
että heillä on tällaisia niin kuin jollakin tavalla uskottavia henkilöitä, joku tommoinen alamaailman juttu, mitä kiinnostaa hirveästi ihmisiä, true crime luupataan tuolla oven pielestä jossain muualla, niin tämä on niin kuin todella, todella hyvä eniitille, että täällä on tällaisia henkilöitä täällä YouTubessa. Ihan niinku super NPC, jos näin voisi sanoa. Ei voi muuta sanoa. En mä löydä, ei mulla löydy sanoja siis. Ei. Ei löydy sanoja näille ihmisille enää. Kuka voi olla näin niinku, näin sokea, että antaa tämän kaiken hulluuden tapahtua. No, ei se mitään. Niin kuin mä sanoin, niin kyyti tulee olla kylmää. Näin se menee. No näin se näkee, pitääkin mennä. Mutta se on mennyt koko ajan, niin kuin mä oon sanonut, ja joku sanoi, että mitään ei tapahdu, niin ei voi minkään, jos et ymmärrä, etkä näe, että kuule, etkä tajua mistään mitään, niin otan osaa. Näin. Mene Sampo Lämsän hoitoon. Näin. Entäkö lohtanaamari? Ai. Tuppas Vili nyt pissalle tule. Hei, tuus pissalle. Tuus pissalle, niin päässään nukkumaan sitten. No niin. Tuu pissalle. Tuu pissalle. Tule pissalle. Tuu pissalle. No niin, tule. Pissalle. Näkö laittaa Vilille valokoon. Siellä on kyllä kuutama, mutta se on pakko laittaa. Anteeksi Shakiralle, kun sinut herättää. Laitetaan valo pois. Laitetaan tuo toinen valo. Noin. Anteeksi. Kuulemma ollut Kavanius on mennyt taas Tontsan kanavalle. Niinku uskomatonta paskaa, että ihmiset ei ymmärrä, että sieltä pitää pysyä poissa. Siellä oli ilmeisesti jotain haukuttu chatissa, kuinka paljon, ja Tontsahan maalittaa ihmisiä. Sehän käyttää vain Kavaniusta hyväkseen ja maalittaa häntä ja antaa hänelle haukkua. Ja mitä vittua? Se Kavanius menee sinne Tontsan kanavalle. Uskomatonta. Aivan uskomatonta. Siellä oli kuulemma Heikki ollut. Heikki Pekka oli käynyt kuulemma siellä vissiin jotain avautumassa. Lynettä. Voi vittu. Ei voi mitään muuta sanoa. Huhhuh. Kyllä ihmiset on oikeastaan. En mä tiedä. Mikä tässä on niin saatanan vaikea ymmärtää. Ei hännystelylle, eikä mielellään myös näyttökertoja. Joo, ei mitään, niin tänään on mun upea päivä ollut. Kaiken kaikkiaan, erittäin hyvä päivä. Erittäin hyvä päivä on ollut tänään. Menikö Vili tänne? Meni. Vili. Viltsuus. Lähdetäänkö nukkumaan? Upea päivä ollut. Todella hyvät energiat ja voimat ennen kaikkea. Vedin tuossa, käsi on ollut vielä kipeä, kun ei pystynyt treenaamaan, ja muutenkin tässä on mennyt todella pieni kalorelle. Niin oma paino plus, mitä mulla oli? Oma paino plus, tein kakkosen siinä, mä olin niinku lämmitellyt alle, ja siinä tein vähän semmoista niin sanottu ryssäpenkkiä, vähän tein sellaista siihen. Niin, se toimii muuten, se on yksi parhaimmista ohjelmista, ryssäpenkki. Niin vinopenkkinä tein sitä ryssäpenkkiä yhdessä koneessa. Oma paino plus. Aina pitää verrata aina omaa painoa, mitä sä itse painat, niin, koska sun pitää itse saada itsesi myös ylös. Niin se, että jos sä painat 50 kiloa ja sä nostat 100 kiloa penkistä, niin onhan se hyvä suoritus. Jos sä oot 150 kiloa, niin sä et saa 100 kiloa penkistä, sä oot saatana huonossa kunnossa. Sano näin. Niin kuitenkin oma paino plus, mitä mulla oli siinä, oma paino plus,
Oliko mulla semmoinen joku 18 kiloa, oma painopus 18 kiloa. Sen kakkosen otin semmoisen hyvän polttavan kakkosen, niin kuin negatiivinen hitaasti. Niin tuntui kyllä tosi hyvältä, todella hyvältä. Sitten tein tuota pulloveria, tein tuntui helvetin hyvältä. Niin 30 kilolta, mutta olisi voinut varmaan tehdä 3-2 puolikkaa. Joskus sitä varmaan 40 kiloa tein. Siinä alkaa nyt olla jo, niin kuin paino alkaa olla sen verran vähän, että kohta että painot vie miestä. Kukaan ei usko, että kuinka kevyt mä olen. Niin kuin, että sehän ei se painohan, niin kuin, aikaisemmin paino on voimaa, ylipaino on ylivoimaa, mutta niin kuin, kyllä se paino, mitä kevyempi ihminen on ja mitä isommat voimat sulla on, niin kyllä se on vaan niin kuin win-win. Näin se menee. Se on niin paljon kevyempää. Niin kuin, se on niin kuin roppakaiju niin raskaalle. Miettikää nyt, että no esimerkiksi YouTube Jani on hyvä esimerkki siitä, että mitä ylipaino tekee. Mä en tiedä tällä hetkellä Janin tilaa, mutta mä olen aikaisemminkin puhunut, kun sanoin, että se ei päässyt jostain tuolista ylös. Että jos Jani näkee tämän videon, niin paljon tsemppiä. Ei ole mikään tarkoitus pilkata. Että monta kertaa sanonut, että jos apua kelpaa haluaa, niin aina autetaan. Mutta se on niin kuin se, että ihminen, yksi asia on myös se, että jos et saa yhtään leukaa, saat todella huonossa kunnossa. Saat todella huonossa kunnossa. Tää nyt, kun mä oon tehnyt hermottavaa treeniä taas tossa noin pitkään, ja nyt kun vähän otti vähän kokeili voimia, niin kyllä oli jumalauta, mitkä voimat on. Ai vittu, ja mikä fiilis. Huhhuh, ennen kaikkea se fiilis. Toi backdeck oli paskana, ei voi tehdä. Tein sitten dippiä sitten siinä. Mutta joo, ja saunassa tuli käyty. Oi vitsi, kyllä teki hyvä. Kyllä sauna on paras puhdistus. Sauna on ylivoimaisesti paras niinku tällainen puhdistus. Putsaus, saippua. Hei sä kiire. Hei sä kiire. Hei sä kiire. Tuletko sinne sisälle? Tuletko? Katsotaanko, pitäisi ovi laittaa kiinni. Kuule, ovi pitäisi laittaa kiinni. Ovi pitäisi laittaa kiinni. Tuletko sinne tuonne Mikkosedän viereen nukkumaan? Mikkosedän viereen nukkumaan, joo. Siihen sulla on oma peti siinä sängyn vieressä. Tulet sinne, niin... Sä oot raapinut tätä korvaa vähän. Tässä on joku rupi. Ilä raavis sitä. No se onkin piikki jäänyt kiinni. Tuu sisälle, tuu. Saadaan se ovi kiinni, Jouko. Saadaan se ovi kiinni, Shakira. Vili kanssa. Tuu sisään. Tuo on vähän rikki toi. Siinä on tommonen väli. Mut se on toi ylempi viiva. No niin, ei tässä sit sen ihmeempää. Tasan plus 20. Kello on jotain 3. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä päin.